niin, hyvää huomenta. Sunnuntai 25. päivä ehkä. Ja ollaan Castle Rock Hostellissa Edinburghissa. Eilen lähdettiin Helsinki-Vantaalta 6 aikaa ja Amsterdamin Schipholin kautta sit päädyttiin tänne Edinburghiin ja sitten otettiin bussi alle lentokentältä ja tultiin tänne keskustaan päin. Ja sitten kun oltiin tänne hostelliin päästä, niin sitten vielä käytiin vähän kiertelemään tässä lähialueella ja sellaista pientä. Ja nyt tästä sitten suihkuun kautta jonnekin pikku brekkarille ja kiertelee vähän enempi kaupunkia. Vettä sataa ja Suomi on finaalissa. This is my city, I've been gone too long. Edinburgh City is where I belong. This is my city, why I sing this song. Streets of Edinburgh is where I belong. I'll take you to the old town tonight. Cross the stony bridges where drunk lovers fight. You taste like whiskey as I brush back. No niin, vettä tulee, mutta ei se haittaa. Löydettiin paikka, missä Suomen peli näyttää. Reissu pelastettu. Kyllä. Edinburgh City is where I belong. This is my city. Täällä nyt ole mitään, ei mitään. Ilman tätä. Tää kuuluu tähän. Täällä tapetäisiin Hakametsän jäähalli. Kukkoile. Oliko se jos siihen puoli-iltaa tulee? Kukkoa jostain. Tomisko se? Me ollaan hävitty tää peli. Kun venäläiset voi syödä paskaa vittu koirataan. Kyllä on vaan vittu idiootti. Kyllä. Oltiin paremmin Paremmin. Täällä tähän. Syökää paskaa. I walked through valleys where the shadows grew tall. Moments I wondered if you heard me at all. But every time my strength was running out, your love lifted me, erased every doubt. I looked behind and saw the proof in the scars. Every battle won because you fought in my... Se olisi maanantai, 3. matkapäivä. Joonas on siirtynyt puikkoihin. Lähettiin helvettiin tuolta Edinburghista, siellä mitään ollut. Sanan venäläisiä vaan. No, lähdetään nyt, ajellaan tässä pohjoista kohti. Ihan kiva keli. Aurinkokin välistä tuolla jostain pilkahtelee. Mut kyllä siellä jokunen pilvikin näyttäisi taivaalla oleva. Ajellaan Dundeen suuntaan ja siitä Aberdeeniin ja ihan tonne pohjoisrannikolle ja kato lampaita.
Fokus on pysähtynyt nyt Lossiemouth nimiseen kaupunkiin Skotlannin pohjoisrannikolla. Melko jees. Kyllä. Nää vielä mitä. Lomaosakke osta. Well, how's your view of things today? God young to fade away. The sinners sin but aren't aware. Our fables take us everywhere. I can't keep up with you. I can't keep up. I can't compete with history. We'll fill Täällä up teillä our majapaikaksi valikoitui joku bed and breakfast paikka. Tramps. Kuulostaa ihan sopivalta paikalta. Meillä ei ollut siis ennakkoon varattuna mitään paikkaa, vaan ajeltiin tänne Loch Nessin seutuville. Ollaan siis Drumnadrohitin kylässä Loch Nessin laitamilla. Toi ei ole Loch Nessi. Mutta sit satuttiin muutaman kontaktin kautta löytämään tällainen mukava pikku lodge. Täällä on lounge-tila. Sitten on kitchen. Eli täältä löytyy siinä on aamuksi valmiiksi kaikki herkut. Jääkaappi, pakasti, kaikki kodinkoneet, mistä köstäkin laulo. Siitä löytyy, täällä on useampikin makuuhuone, mutta sovittiin omistajan kanssa, että käytetään vaan tätä yhtä. Saadaan vähän sitä halvemmalla olla tää yö täällä, niin suihku, sauna, no ei. Ja näin. Normihinta 140 puntaa, nyt saatiin 80 puntaa. Kyllä tää ihan ton hostelin jälkeen, niin kyllä tää käy. Kyllä tää sopii. Ei se väärin oo. Tässä on muutamia juomia, mitä on tullut tässä vastaan. Tää on Tennent's Lager. Ihan ok. Sitten on joku Tennent's Special Ale. Ei oo tullut vielä maistettua, mutta eiköhän se mene ihan alas. Carling Lager. Ihan ok. Sitten on tää Scottia oma limu Irn-Bru. No ei kovin, aika imellään settiä, ei ihan meikäläisen maku. Ja sitten on Evian. No joo. Kyllä sitä nyt välillä pitää juoda sitäkin. Tällainen juomakatsaus tähän väliin. But of our tale, the mystery must stay inside. Look our homes, look our lives in control of the morning, in control of the sea. You are creating all the bubbles at night. I'm chasing around and trying to pop them all the time. We don't need to trust a single word they say. You are creating all the bubbles at play. There's a girl, there's a girl, there's a girl, there's a girl. She's down by the river. In her own creepy world, there's a girl, there's a girl. She's down by the river. It's time to consider that baby is a sinner. She'll wash away your sins, wash away your sins. She'll wash away your sins, wash away your sins. She'll wash away your sins and go home. I only once upset my kin, accused him of a moral slip. Well, he came back and claimed to change. Loch Ness
Siinä se nyt on. Siinä on hirviö. Kato, mikä meni? Kylmää vettä. Siellä on, kato. Ei nyt. Oliko se hauki? Ei, se oli. Se oli Nessiä. Joku muu. Nessiä. Took a bite out of mountain range. Thought my teeth would break the mountain dead. Let's go, I wanna go all the way to the horizon. I took a drink out of the ocean and I'm treading water there before I drown. Let's dive, I wanna dive to the bottom of the ocean. I took a ride, I wouldn't go there without you. Let's take a ride, we'll take a ride, I wouldn't leave here without you. I am a mountain, I am the sea. You can't take that away from me. I am a mountain, I am the sea. You can't take that away from me. 'Cause you tear us apart with all the things you don't like. You can't understand that I won't leave till we're finished here. And then you'll find out where it all went wrong. I wrote a note to the jungle and they wrote me back that I was never crowned king of the jungle, so there's an end to my horizon. I took a ride, I wouldn't go there without you. Let's take a ride, we'll take a ride, I wouldn't leave here without you. I am a mountain, I am the sea. You can't take that away from me. I am a mountain, I am the sea. 'Cause you tear us apart with all the things you don't like. You can't understand that I won't leave till we're finished here. And then you'll find out where it all went wrong. Nothing lasts forever except you and me. You are my mountain, you are my sea. Love can last forever between you and me. You are my mountain, you are my sea. I am a mountain, I am the sea. You can't take that away from me. I am a mountain, Huipulla ollaan. I am the sea. Jossain huipulla kai tää joku kuiraingi. Tästä sitä kovasti mietittiin tämmöstä settiä ja miltäs näyttää nyt? Ihan komea. Onko jees? Ihan komea. Tuolla on Staffinin kyläpahanemista. Käännyttiin jollekin pikkutielle ja Ja me lähdettiin niinku ton vuoren takaa kävelee tuolla noin. Ollaan tultu pikkumatka. joku 3 mailia, vähän reilu tunti vartti. Tuolta solasta tultiin, tuolta noustiin. Kutakuinkin täältä näin, ja kai sitä joku... Ei, joo, ota pieni katsaus varovasti alas. Joo, vähän pieni korkean paikan kammu, mutta sieltä jostain ehkä näkyy. Pudotusta on joku... No ei siitä nyt ehkä 100 metriä ole, mutta 50 Pannaan metriä. parista metriä. Pannaan parista metriä. Ihan hyvä, ei ole juotu yhtä, niin ihan hyvä tietysti toi helvettiin tosta. Ottaa vähän palautusjuomat. Ensin kaljaa, sitten vettä. Eikö se niin päin mene? Palautusjuomat tosta. Täällä on lampaita, Joonas odottelee siinä jotain. Onks nyt hyvä? Jotain touhua, en tiedä. Mut Ootas nyt. näihin
näihin tunnelmia taksaakin siitä. Niin tosiaan, aurinko paistaa. Ei oo vettä tullut oikeastaan koko päivänä. Tällaista tää on Skotlannissa. Joo. Eiköhän vähän vaahtoa ja Kyllä. kyllä kelpaa. I would dig 1,000 holes to lay next to you. I would dig 1,000 more if I needed to. I look around the grave for an escape route of old routines. There doesn't seem to be any other way. 'Cause I've started falling apart. I'm not savoring life. I've forgotten how good it could be to feel alive. Olennainen osa Skotlannin reissua on tietysti elämänvesi, eli whisky. Tässä lasissa on nyt se paikallista tavaraa, Isle of johon Skye. huomenna mennään Talisker. tummaan, toivottavasti. Huomenna mennään tislailemaan vähän lisää materiaalia. Ja maisema ei hullumpi, hebridit näkyy siellä, eli ollaan täällä meren äärellä. On kyllä melko jees paikka. Siis pieni, missä on varmaan turisteja paljon, mutta siis ei se ehkä näy sillä niin paljon. On kyllä tosi miellyttävä paikka. Kyllä, ja majapaikkana Steinin, Isle of Skyen vanhin elossa oleva 1700 majatalo. jotain, oliko? Jotain sellainen. Captain our crippled disguises. I won't show what's underneath. It's time for surprises. I can't climb up your ladder. I can't ride your horse. Keskiviikko aamupäivää edelleen Isle of Skylla, Talisker Distillery. Käyty vähän ostoksilla. Hakemassa paikallista herkkua. Tarkoituksena oli käydä myöskin täällä Tislamolla tällainen kierros tutustumassa vähän, että miten tätä herkkua tehdään, mutta sen verran on jo busy seasoni, että olisi pitänyt melkein varata etukäteen tiketit. Olisi joutunut odottelemaan tässä reilun tunnin verran, niin ei me jakseta odotella, lähdetään jatkaa matkaa. Kyllä. Mut ihan siisti mesta. Trap, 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 trap. Viimeinen ilta meneillään. Tässä sitä nyt ruoan päällä. Vähän oikeastaan selkää. Ollaan siis Lisää kaljaa. Claclan Innissä, Loch Lomondin eteläpuolella Drymenissa, tai niin paikallisesti sanoo Drymen, mutta Drymen. Tänne ajeltiin tämä päivä aika pitkälti auton kyydissä istuskelua ja kaikkea siihen liittyvää. Rallia. Tai siitä sen enempää. Illalla tehtiin tossa pikku
joku 13 kilsaa ihan tasasta maasta parin tunnin lenkki. Ja sitten tosiaan just tultiin syömästä, vedettiin vähän haggista alkupalaksi. Tosikin koettu, ihan ok. Vähän kuin jotain maksalaatikkoa tyyliin vetäisi. Ja sitten vedettiin vähän lammosta, niitä on tossa nähty matkan varrella. Muutama pitihän se kokeilla, että miltä se paikallinen lammas maistuu. Ja nyt ollaan tosiaan tässä majapaikassa Joonaksen varaama sänky meillä tässä. Pari sänky. Kuuma yö tulossa. Kyllä, mutta ei siitä sen enempää. Näinpä. Huomenna sitten jotain pientä aamupäivää ja sitten kohti Edinburghin lentokenttää ja Soronoo. Viimeinen matkapäivä meneillään. Torstai aamupäivää ja vierailtiin just Glencoinen tislaamolla. Pieni mukava tislaamo. Käytiin siellä opastettu kierros. Opittiin paljon viskin valmistuksesta hauskalla skottiopastuksella. Ja totta kai pikku maistiaisia saatiin ja käytiin vähän ostoksella vielä kaupan puolella. Tästä sitten matka luotettavalla Ford Focus-autollamme kohti Edinburghin lentokenttää ja paluu matkalle kohti rakasta Suomea.